Aimunkin sanoi, että kyllä säkin lähdet, jos et kato, kyllä me hengästytään helposti, niin. Mutta se on semmoista kato, että se ei ole normaalia. Mulla jos on puhelinnumero, niin mä en sillä Jakarin savuttanut, mutta joo. Karillahan on vissiin. Niin. Joo, juu, niin. Ja kyllä mä oon käynyt. Pirauttelet pentillä. Käynyt ja sitten näet, kun niin puntit ja... Joo, hyvä. Joo. Tervetuloa. Mahariskin keissapallo. Joo. Kauanko te olette ollut jo? Jaa, mutta... Ei olla ollut. Joo. Kello taitaa olla poika aina. Ota ihan rentona sitten vaan, ettei vaan satu mitään. Ai saatan. Anteeksi. Niin paljon tää oli tää punainen? 3,6 kiloa. 3,6. Se on aika paha. Oi. Kyllä siinä syke nousee. Oho. Tämähän muistuttaa